Tällä videolla mä ajattelin kertoa pikkusen teille tästä työhuoneesta, minkälaisilla kamoilla mä teen musaa ja miten mä äänitän esim. Akkarikitara. Tää työhuone on nimenomaan enemmän työhuone. Me itse asiassa kutsutaan tätä kaverin kanssa kanalaksi. Tää lähti varmaan jostain huonosta läpästä. Mulla oli oikeastaan tärkeimpänä asiana vaan se, että mä pystyisin äänittämään puhtaasti kitarat ja laulu. Mulla on äänenkäsittelyohjelman Logic ja sitten mulla on toi etuasteena kaksikanavainen Focusritein Scarlett. Tässä on puhdas ja selkeä soundi ja ei ole kallis. Jos ei taho riittää tehot, niin laittaa tämmösen Fetheadin väliin, tulee plus 18 dB heti ja herää noin hiljaisemmakin mikit eloo, niin ettei se noise floor nouse. Tarkkailukaiuttimina mulla on iLoudit. Mun tuotantoihin ihan tarpeeksi hyvät. Kuulen mitä on äänittänyt tasapainoisesti ja lisäksi siinä on Bluetooth, joka on aika jees. Laitan näistä linkin tuohon alle. Työjyrämikkinä mulla on Neumannin TLM-170. Tää mikkihän ei ole kovin herkkä, mut sitten kun se boostaa tuolla Triton Audion Fetheadillä, niin sillä voi äänittää vaikka kärpäsen pieru. Mä käytän tätä mikkiä oikeastaan melkein kaikkeen. Tää tuo semmoisen vintage-sävyn sinne keskialueelle, laulu popsahtaa esille ja tekee kitarallekin aika hyvää. Soundia aika uniikille. Sitten mulla on jonkin verran noita muitakin mikkejä, mutta mä pääsääntöisesti käytän tuota Sennheiseria, mikä on 416 mkh. Mä näytän teille, miten mä äänitän akkarit. Mä äänitän ne pääsääntöisesti tällainen stereoparina. Suuntaan tuon pienikalvosen noin 20 sentin päähän tuohon otelaudasta 12 väliin tähtää, jotta saisin semmoisen kirkkaan soundi. Ja ton isokalvosen Neumannin mä heitän tuohon sivulle kans. Ottaan tuota kopan matalaa soundia ja noista sormista lähti vähän äätäkkiä. Ideana on saada aikaan sellainen tasapainoinen sointi, mitä ei kauheasti tarvitsisi miksata. Jos sulla tuli kysymyksiä ja jos haluat tietää vielä jostain laitteesta jotain, niin kerro ilman muuta tonne alle. Ja kiitoksia paljon, kun katselit.